minne menetkään, suomalainen? Millainen on kansakunnan tulevaisuus? Entä tulevaisuuden suomalainen ihminen olemukseltaan? Tuleeko suomalaisesta avoimempi, suvaitsevampi, hauskempi, hellempi, rakkaampi, rikkaampi? Pysymmekö tuhlareina vai alammeko säästää? Svensk Finland har i dagarna fått sin första negerstipendiat, William Muokagali från Tanganyika. Han möttes på flygplatsen av missionär Pertti Vanne och medicinstuderande Carl von Schmitte. Sina studier vid teologiska fakulteten vid Åbo Akademi börjar han först i höst, men han kommer redan nu för att i god tid lära sig svenska. De första dagarna gick till att bekanta sig med de nya förhållandena. Här ser vi William Muokagali på rundvandring i Helsingfors. William Muokagali är prästvigd i Tanganyika. Han har hustru och 5 barn hemma i Afrika och hoppas nu på 3 år kunna avlägga teologikandidatexamen vid Åbo Akademi. Det är Förbundet för svenskt församlingsarbete i Finland som bekostar hans studier. Så bar det av upp till Österbotten, närmare bestämt till Pedersöre prosteri. Vid Pedersöre-kontraktets juniorträff i Kronoby var långväga gästen från Tanganyika naturligtvis mäkta populär. Det blev autografskriverier i långa banor. Kyrkoherde Gustav Stenbeck tackade på juniorernas vägnar för besöket och önskade William Muokagali lycka till med studierna vid Åbo Akademi. Päivä. Saisinko iso pullo viskiä? Viski. Olihan teillä myymälätodistus? No, annat jag näihän ponner. Ja. Tällainen kelpo. 30 markkaa 50 penniä. I sommar väntas i runt tal 1 miljon turister till landet. Utlänningar, hälften av dem svenskar, drygt 100 000 västtyskar, nästan lika många engelsmän och amerikaner, något färre norrmän, etc. etc. Våra turistorganisationer är väl medvetna om detta, men är vi andra också beredda att göra något för turisternas trivsel? Är vi beredda att ta initiativ, knyta kontakter, presentera vårt land, att hjälpa? Ja, nu går det ju alltid. Man kan ju alltid visa och så. Om det nu inte är några mera invecklade frågor de gör så. Jag glömmer lite med engelska i alla fall, vägot mina skor. Jag har inte sett någon som ser frågan ut. Här på de här trakterna i varje händelse försöker vi det bästa vi kan. Man måste hjälpa så mycket som, och vem som helst så måste man hjälpa. Kyllä sitä aina joka apua tarvii, niin tietysti täytyy vähän auttaa. I'm sorry. Ranskalaisen katutaiteilijan ura päättyi Helsingissä poliisiautoon, sillä viranomaisilla on tarkat määräykset tällaisen taiteilun varalle. Ja mitä tulee tähän kadulle jalkakäytävälle maalaamiseen, niin Helsingin kaupungin yleisen järjestyssäännön 2. luvun mukaan tätä menettelyä on pidettävä kiellettynä. Musta tuntuu, että ne voi olla väriläikkiä jossakin naistenlehden sivuilla silloin, kun ne on Napolissa tai jossakin muussa paikassa. Mutta täällä Pohjoismaissa ei ne väriläikkiä ole. Tietysti ne on poikkeavat normaali
päivän kulusta ovat siinä mielessä mielenkiintoisia, mutta jos silloin samalla tapahtuu jotakin meillä kunnioitettavien säännöksiä rikkomista, niin tämä väliläikkyys ei poista tätä riesaa, mikä siitä on. Haluamme saada tänne sellaisia ihmisiä, jotka jättävät rahaa, ja me haluamme saada ihmisiä tänne ei vain kesällä, koska kesällä on muutenkin paljon täällä. Minusta tämä on oikea linja. Olkoon, että tietysti lähtökohtana pitää olla se, että kyllä jokainen, joka Suomeen haluaa tulla, on tänne tervetullut. On Suomi kaunis maa. Siitä on finja fediker, och din håller fallit i fingrar, och din fidon sinden ja oli dömden den fonde, och din dagen bon. Turisteja tulvillaan on Uusimaa ja Lappi. Jänkkäjääkärillä kiehuu ansaitusti sappi. Rajan ylittäjät sopuleina Suomen täyttää. Harva niistä meitä hyödyttäen rahaa käyttää. Yksi, kaksi, kolme. Hemi, hekki, trippelslangeli, tuli satarankaa, hemi, kivi. Aurinko arvas, kuivasta tein, hemi, hekki, kirkesuteliin. On kahdenlaisia turisteja. Niitä, jotka tuovat rahaa, ja niitä, joilta jää pelkkiä roskia. Nämä kuuluvat ensimmäiseen ryhmään, rahankäyttäjiin. Monet saksalaiset liikkuvat Suomessa niin, että heillä on mukanaan kaikki tarvikkeet aina päivittäisestä ruoasta lähtien. He eivät siis maksa mistään mitään. Jopa leirintäalueet ovat niin täynnä saksalaisia, että sinne oli aika hankala majoittua. Ja siellä tuntee suomalainen nyt jo itsensä melkein vieraaksi. He saa olla missä he tykkää. Nimenomaan ei tällaista. Kyllä tämä on mun käsittääkseni huonoa. Ei tuo rahaa eikä jättää roskat vaan. Niin. Minä olen keskustellut eräiden saksalaisten kanssa muun muassa, kuinka hienoa se on saada olla jossakin tosiaan. Ja sen jälkeen lähteä kenties joku tytön kanssa vähän kävelemään ja saatolle ja jopa kotiin. Ja aamulla isäntä tarjoaa vielä kahvitkin kaiken lisäksi. Loppukesällä 1979 saapui Suomeen 100 niin sanottua venepakolaista. 100 000 hämäräperäisten välittäjien huonokuntoisilla veneillä maasta lähteneet ajautuivat lähimaihin ja edelleen länsimaihin. Yhdistyneiden kansakuntien hyväksymän määritelmän mukaan pakolaisia ovat ihmiset, jotka ovat lähteneet kotimaastaan, koska he ovat siellä pelänneet joutuvansa vainotuiksi rotunsa, uskontonsa, kansallisuutensa, johonkin yhteiskuntaryhmään kuulumisensa tai poliittisten mielipiteittensä vuoksi. Turvapaikan myöntäneissä maissa puolestaan pyritään huolehtimaan siitä, että pakolaiset mahdollisimman nopeasti voisivat sopeutua uusiin oloihin ja huolehtia näissä uusissa olosuhteissa itsestään. Pakolaiset siis asuvat aluksi opiskelija-asunnoissa, ja opiskelijoitahan he oikeastaan ovatkin. He opettelevat asumaan heille uudessa suomalaisessa ympäristössä. Mikä tämä on? Se on sauna. Täällä... sauna. Ja täällä lukee sitten sauna. Sauna. Me suomalaiset emme ole tottuneet ulkomaalaisiin. Mitä vieraampia tulijat ovat, sitä hämmentyneempiä olemme me. Vietnamilaiset pakolaisetkin otettiin vastaan touhukkaan innokkaina, mutta varsin kokemattomina. Kaikki Suomeen pyrkivät ulkomaalaiset eivät tietenkään ole pakolaisia. Valtaosa Suomessa oleskelevista 10 000 ulkomaalaisesta on täällä työn vuoksi. Suomessa myönnetään ulkomaalaisille vuosittain 5 000 työlupaa. Eikä senkään hankkiminen ole aivan ongelmatonta, työlupa täytyy saada jo ennen maahan saapumista. Lisäksi sisäministeriö voi peruuttaa työluvan, jos siihen näyttää olevan aihetta. Tästäkään päätöksestä ei voi valittaa.
Oikeuksia! Nämä marssivat ulkomaalaiset ja suomalaiset ovat sitä mieltä, että Suomessa asuvan vieraan maan kansalaisen asemassa on paljon parantamisen varaa. Epäkohdiksi he luettelevat, että ulkomaalaisilla ei ole oikeutta perustaa yhdistyksiä, heillä ei ole oikeutta valittaa työ- ja oleskelulupia koskevista päätöksistä ja heidät voidaan ottaa säilöön rajoittamattomaksi ajaksi tutkimuksia varten. Suomellahan on läntisen Euroopan pakolaispolitiikan tiukin maine. Suhtautuminen pakolaisiin on suomalaisenkin ulkopolitiikan moraalin koetin kivi. Siinähän on kysymys asenteista, kovista ja pehmeistä arvoista, eli tarjotaanko pakolaisille turvapaikkaa vaiko ei. Mutta minkälaista on sitten elää pakolaisena Suomessa? Entä millaiset ovat suomalaisten asenteet pakolaisia kohtaan? Tässä se pakolainen nyt lausuu mielipiteensä. Laitetaan pakolainen lattialle. Lehdistössä on ollut melko myönteistä suhtautumista, mutta olen kyllä saanut kielteistäkin palautusta suomalaisilta. Millä tavalla suomalaiset poliitikot ovat suhtautuneet tähän pakolaiskysymykseen? Ovatko he kiinnostuneita? No sanotaan, että poliitikot suhtautuvat myönteisesti, mutta eivät mitenkään kovin innokkaasti, jota osaa pakolaispolitiikan kehittelyyn. Suomi kansainvälistyy, tahdoimmepa tai emme. Yhä useamman suomalaisen on pakko ottaa kantaa kansainvälisiin kysymyksiin, myös pakolaisiin. Suomen oikeusjärjestys on sellainen, että Suomen alueella oleskeleviin, oli he sitten ulkomaalaisia tai suomalaisia, noudatetaan samoja sääntöjä. Tiettyjä rajoituksia on sitten, niin kuin sanoin, useimmissa lainsäädännöksissä. Lääkintöhallitus on ehdottanut pakollista AIDS-testiä kaikille Suomeen tuleville ulkomaalaisille opiskelijoille. Myös valtion tuella ulkomaille opiskelemaan lähtevät suomalaiset tulisi testata. Ensimmäiset testit tehtäisiin mahdollisesti jo huhtikuun alussa, kerrotaan asiaa valmistelevasta sisäasiainministeriöstä. Suunnitelman mukaan HIV-viruksen saaneelle ei myönnettäisi maahantulolupaa eikä hänen oleskelulupaansa jatkettaisi. Uusi lakiesitys on olemassa kans, jonka mukaan ulkomaalaisia ei enää päästetä samoihin julkisiin saunoihin kuin suomalaisia, tämmöisiin yleisiin saunoihin. Mitä sä oot siitä mieltä? No on se ihan hyvä, jos niillä saattaisi olla vaikka jotain tauteja. Niinhän on yleensä aika paljon, että ne tulee sieltä jostain. No jossain mielessä se voi olla hyvä, koska jos niillä on joku, esimerkiksi joku tauti, niin sä pääset tarttumaan just näiden yleisten saunojen ynnä muiden kautta. Suomalaisillakin voi olla tauti. Niin voikin. Joo, se on, minun sanoin, se paljon tietämättömyyttä ja paljon niin sellaista varauksellista, että pelätään, niin mikä se taata tehdä, pureeko se vai lyökö se vai tartutaanko se heti AIDSia tai mikä se nyt tekee. Että sellaista niin pelkoa siinä on aika paljon. Sitten se huomaa myös sellaista tapauksessa, missä ihminen niin haluaa olla avoin. Ja sitten tulee istumaan vielä sanoa, hei kuule, minä en pelkä ulkomaalaisia, sehän on hyvä kaveri, että sinähän olet musta, no, minä tykkään mustista. Motel, yes, motel for very colorful persons. This is only 1,050 Finnish, but for you 100 Finnish. Okay, we have other models. This is not so colorful, but this is a pure alligator leather, and this is very flexible, yes. Ymmärrätkö sinä, mitä se mies oikein höpää? Minä ymmärrän mitään. Kaikkia piti tulla ostamaan, mies puhuu ihan kummua kieltä. Helsingin touhu taitaa olla vähän tämä on pääkaupungissa. Mikä näistä olisi suosikkinaapuri? Varmaan se suomalainen. Mikä takia? Ehkä se on turvallisempi siitä. Entä sulla? No, yeah,